Joo, tässä taas. Tosi-TV-ohjelmat on kai aika suosittuja joissain tapauksissa. Kertokaa jotain ihmisistä yleensäkin sellaiset ohjelmat. Muistaakseni en itse katso jotain, tai Selviytyjät silloin kun se alkoi, mutta pian mä tajusin, että eihän tässä tehdä yhteistyötä. Tässä vaan selkään puukotetaan. Ja jos ihmiskunta olisi sitä tehnyt yleisesti, me ei oltaisi ikinä päästy pois sieltä luolasta. Joten se oli aika no, tympäännyttävää lopulta seurata ja mä lopetin sen katsomisen. Samoin pysyin yleensä aika kaukana monesta Tosi TV-ohjelmasta. Ja Yle oli tehnyt haastattelun Tosi TV-osallistujista. Ja tässähän onkin sitä aika mielenkiintoista, mitä oli saatu selville. Eli tässä on niin kuin haastattelut ja osallistujat kertoo ainakin henkisistä oireista, että petettyjä lupauksia sekä manipulointia. Ja asiantuntijan mukaan ne sopimukset, joilla ne vaiennetaan, on kohtuuttomia ja sisältää jopa lainvastaisia kohtia. Eli osallistujien henkinen hyvinvointi niin on vähän no, heikolla kantimilla sinänsä. Eli tässä, että mielenterveysongelmia, no, ei niitä nyt niin hirmuisesti selvitellä, vaan pintapuolisesti tai tuskin on ollenkaan sinänsä. Ja tämä on aika ikävää, jos on mielenterveysongelmia tai traumaattisia kokemuksia, ja sitten pitäisi mennä koko Suomen katseltavaksi, tai no, ainakin tietyn osuuden siitä. Eli tässä on osalla sitten vähän, no, traumaperäisiä stressihäiriöitä, diagnoosuita ja masennuksia, ahdistumishäiriöitä ja sosiaalisia vopioita sitten sinänsä. Että tämähän on aika hauska sinänsä. Että ja Psykologialiitto tutkii yhdessä ohjelmassa mukana olevan psykologin toimia sinänsä. Eli ja vähän Psykologiliittokin on kiinnostunut, mitä se hemmettiin tuossa oikein tapahtuu ja mitä ne psykologit tekee, joten pitää siellä ohjelmassa huolehtia ihmisten hyvinvoinnista ja sitä henkisestä terveydestä. No, sitä ei taida kyllä tehdä. Tässä tapauksessa olisi hyvä, jos se vähän selvitettäisiin, ketkä psykologit siellä oikein näitä Tosi TV-ohjelmissa niin kuin huolehtii ihmisistä. Joo. Ja tässä on niin kuin johdatteluja ja muita, niin kuin, no yleensä se sitten se eroottinen puoli ja muita vastaamia. Ja sitten on AUP-piirit ohjelmassa on rikollistu paikallisia lakeja. Ja osallistuneita olisi pakotettu turvattomiin olosuhteisiin ja perheisiin, joissa käytetään päihteitä ja kohdellaan väkivaltaisesti lapsia. Tähän onkin oikein hieno juttu, jos tämä nyt pitää paikkansa. Siis ohjelma ja tuottajat laittaa nuoret tilanteeseen, jossa ollaan väkivaltaa ja mahdollisia päihdekäyttäjiä kohdataan. Ja ne ei pääse oikein pois sieltä. Tämä on niin kuin aika hienoa sinänsä. Kai tällä saa katsojaluvut nousuun. Kertoo kai sinänsä jotain ihmisistä, jotka katsoakin tällaista. Joo. Ja tässä on sitten aika mielenkiintoista, että sopimus, jolla nämä sitoudutaan, nämä osallistujat, se on elinikäinen salassapito. Sitä ei saa kertoa mitään. Sopimuksen rikkominen vaihtelee 15 000 30 000 euroa. Pahimmillaan on kai määritelty, että sakko määräytyisi per rikkomus. Eli ne ei uskalla kertoa, mitä oikeasti on tapahtumassa, että negatiivista, mitä voi seurata. Joo, eli tässä on niinku aika vähän selvittää, niinku, että mitä hemmettiä Yle oikein tekemässä. Ja rehellisesti sanottuna, nämä on oikeasti sellaisia, mitä tapahtuu. Ehkä pitäisi laittaa niin kuin rikostutkinta tässä. Mä toivoisin, että nyt joku laittaisi oikeasti, että poliisi menisi vähän selvittämään, mitä hemmettiä siellä on tapahtunut. Tässä niin kuin jotkut sanoivat, että valitaan ihmisiä, joilla on henkisiä ongelmia ja nuoria, joilla impulssin kontrolli on vähän huonompi. Ja sitten kaikkea, niin kuin, no, eikö mennä joku otsikko siitä, että joku mikä se Temptation Island tai muu vastaava, että eikö siellä oli joku nainen, joka no, meni sinne ja sitten no, päätti ruveta vähän intiimiksi kilpailijoiden kanssa ja se oli naimisissa ja no, siinä meni se avioliitto ja muita. Ja ei varmaan perhekkä ja sukulaisetkaan niin hirmuisesti arvosta ja töistäkin tuli potkut. Eli ei nyt välttämättä tee mikään hyvä ratkaisu tässä vaiheessa. Mutta kai se julkisuus kiinnostaa niin helvetisti, että mennään sinne. Ja sitten joudutaankin tällaiseen tilanteeseen. Ja mua kiinnosti, kun se oli lakimies, että lukikohan se sen sopimuksen ihan tarkkaan.
sinänsä kertoo jotain siitä ihmisestä yleensäkin, jos ei tarkasti lukenut tätä. Eli tässä olisi niin kuin oikeasti paikka niin kuin poliisilla ja no, eikä tässä niin kuin psykologiayhdistyksellä ja muilla selvittää, että mitä hemmettiä tapahtuu ja mitä niin kuin siellä ihmiset laitetaan teettämään. Ne tuottajat ja asiantuntijat, jotka tätä tekee, pitäisikö vähän vilkaista tarkemmin niiden taustoja ja onko ne syyllistynyt rikoksiin? Mutta kai tämä kertoo, niin kuin sanoin, ihmisyydestä, jota ihmiset haluaa katsoa tällaista. Kai siinä on, se on halpaa viihdettä, ei tarvitse palkata näyttelijöitä ja muita sinänsä. Ja parhaimmillaan, jos ne rikkoo niin kuin sopimuksen, ne joutuu maksamaan sitä. Onko siinä sitten elinikäinen niin kuin velkavankeus sinänsä psykologisten traumojen lisäksi ja muita vastaavia ja huono maine ja muun vastaavan sinänsä. Vähän ihmettelen, minkä takia ihmiset yleensä menee niihin, mutta kai se julkisuuden kaipuu on niin hemmetin iso. Toivottavasti se oli sitten vaiva-arvosta. Mutta jos se on oikeasti sellaista, että ne osallistujat katsotaan sillä tavalla, että ne olisi mahdollisimman haavoittuvaisia, että saadaan draamaa. No, sitten kannattaa ruveta vähän katsomaan, että mitäs nämä ohjelman tekijät, mikäs niiden tarkoitus oikeasti on. Ja olisiko siinä vähän niin kuin selvittää, onko lakeja vähän rikottu. Tässä kaikki. Jatko.